Nuorten parvi on ollut nyt poissa 2 tuntia ja siinä se nyt tuli vapaalennolta kotiin. Lintuja on kaiken kaikkiaan, jos mä muistan oikein, niin 45 tässä parvessa. Ja se oli nyt 2 tuntia aamulennolla eikä vieläkään oikein ole ihan kotiin tulossa. Ne on nyt aika korkealla ja lentää kauniisti pienessä ryhmässä. Mukana on kilpailleita, nuoria lintuja ja sitten sellaisia, jotka valmistautuu kilpailemaan. Näin ne käy tutustumassa ympäristöön varmasti jossain 30 kilometrin päässä. Hyvä ryhmä on sellainen ryhmä, joka lentää tiiviisti yhdessä ja selvästi haluavat lentää ja lähtevät pois. Silloin linnut on terveitä ja hienossa kunnossa. Tämä ryhmä saattaa lentää joskus 4-5 tuntia yhtä menoa. Ja jos se pyrkii lakan katolle tuossa 1-2 tunnin päästä, niin en päästä niitä siihen katolle, vaan pyydän niiden lentämään edelleen. Ne ovat nyt noin ehkä 150 metrissä. Nyt parvi on jo jäänyt pyörimään tähän lakan päälle. Se on palannut kotiin ja nälkä voittaa ja ne aloittavat laskeutumisen. Tällä korkeudella ihan tässä lakan päällä ne saattavat joskus lentää yli tunninkin tulematta alas. Aina näyttää, että nyt ne laskeutuu ja sitten taas ne lähtevät. Niillä on nyt hyvä vauhti päällä. Voi kuulla aivan selvästi siipien suhinan. Mukana on pari lintua, jotka ovat nyt niin nuoria, että luulisi niitten ainakin olevan jo väsyneitä. Nytkin ne ovat tehneet laskeutumista lakan katolle jo varmasti 15-20 minuuttia ja tämä on nyt yhtä pyörimistä tässä lakan päällä. Nämä linnut ovat näistä nuorista, noin 20 on jo kilpailut 150 kilometriä Nokialta ja ne lähtevät nytten muutaman päivän päästä sitten Kiuruveden kilpailuun. Fyysinen kunto niillä varmasti riittää. Niitä on treenattu ahkerasti ja vapaalento kestää 2-4 tuntiin. Ja niin kuin näette, niin parvi on tiivis ja voimakas. Tulemme uudestaan kuviin, kun linnut rupeavat laskeutumaan sitten todella katolle. Nyt ne vain pyörivät. Parvi lähti heittämään vielä uuden ringin, joka kesti puoli tuntia ja tuli uudestaan tähän lakan päälle. Vielä näyttää siltä, että voi hyvinkin mennä vielä vaikka puoli tuntia ennen kuin ne itse asiassa laskeutuvat. Monesti tässä vaiheessa, jos he ovat tulleet liian aikaisin tähän pyörimään tähän lakan päälle, niin siinä vaiheessa kun ne meinaavat laskeutua, ajan ne vielä kerran pari matkaan. Haluan, että vapaalento parvessa kestää niin kuin treenipäivänä 2-4 tuntia. Tuntuu, että linnut treenaavat aina paremmin, kun niitä on enempi. Jos on vain
5-6 linnun parvi, niin se ei ole niin aktiivi. Isossa parvessa on aina joitain lintuja, jotka haluavat lentää enempi, ja tavallaan paljon lentävä lintu ratkaisee myös sen, että tullaanko alas vai ei. Jos joku ei tule, niin kaikki ei tule. Et nyt näillä linnuilla vaan on tänään maanantaina niin kovat paineet, että ne vetävät tässä nyt jo toista tuntia ihan tässä lakan päällä jo. Mutta kyllä ne kohta tulevat. Äsken näytti jo siltä, että nyt se tulee se parvi alas, mutta ei mitään. Lähtivät vetää uudestaan. Ottivat korkeutta ja joku pääskynen varoittaa. Niin se saattaa olla merkki siitä, että jotain pelottavaa on tulossa. Mutta parvi lähti menemään. Nyt se näyttää siltä se parvi, että se voi hyvinkin vielä häipyä puoleksi tunniksi. Ainakin meno on nyt sen näköistä. Harjoitussyöksy haukkaa varten, tulevaa elämää varten on aina paikallaan. Siinä on pari nuorta, kun tulee jo, lähti vähän parvesta eroon. Ne ei jaksaisi millään enää mennä. Ja niin siinä kävi, että meni hakemaan lisää virtaa, niin parvi pärähti katolle just sillä aikaa. Ja nyt hyvät linnut, niiden pitäisi tulla tällaisen vapaa-lennonkin jälkeen nopeasti sisälle. Ja mennä Sputnikin luukuista sisään, niitä odottaa siellä ruoka. Treenilennoilla ne ovat monesti illalla pakattu ja yön laatikossa, ainakin joitain kertoja. Ja tämä näyttää nyt juuri hyvältä, niin kuin näette, niin Sputnikilla on ruuhka. Ja sinne ne hyökkivät sisään. Tuntuu uskomattomalta, mutta uskotteko, tunnen melkein jokaisen linnun. Kyyhkyharrastajat tietysti tietävät, että näin onkin. Olen tehnyt tänään sellaisen vähän inhottavan tempun, että jätin 2 Sputnikkia auki. Myös vanhojen urosten Sputnikin, koska nuoret naaraat pyrkivät helposti sinne ja annan niiden ollakin siellä vanhojen urosten luona tunnin pari. Tämä aktivoi vanhoja uroksia tulemaan kotiin mahdollisimman usein. Kilpailutilanteissa saatan viedä ja pitkissä treenitilanteissa saatan viedä urosten vanhat naaraat omaan urosten osastoon odottamaan. Siitä olen puhunut jo aikaisemmin ja kirjoittanut nettisivuillemme viesti. No, 50 linnusta lähes kaikki menivät nopeasti sisään. Ne, jotka ovat menneet, olivat vaan turhan hyvin ruokittu. Näin ei olisi tapahtunut kilpailutilanteessa, vaan treenilennolta ja kilpailutilanteesta ne olisivat menneet kaikki heti. Ja se on juuri se tarkoitus. Mutta nyt niillä ei ollut tällä kertaa niin nälkä, ja kysymyksessä oli treenilento, ja niitä ei ollut prässätty ja ruokittu. Siis kysymyksessä oli vapaa lento, ja niitä ei ollut prässätty ja treenattu ruualla sillä viisiin kuin treenilennoilla tee. Mutta hyvä otanta. 5 lintua ja vähän jäi palloilemaan eikä mennyt heti sisään. 4 jäi tuohon alas. Kuinka nälkä mun kyyhkyillä on, niin sen näette, nyt ne on tullut sisään. Ja siellä ne on ruokakupin kimpussa. Ihan hullun lailla. Tää on se nälkäaste, mikä niillä on silloin, kun ne on tullut treenilennosta. Niillä pitää olla hyvinkin nälkä. Ja ne saavat syödä noin 10-15 minuuttia ja sitten kuppi pois. Kyyhkyn lihavuutta voi mitata siitä rintalastan näkyvyydestä, että onko rintalastan kohdalla ura, onko tasainen vai onko rinta
vähän terävä. Tämmönen nälkä niillä on. Treenissä olevat linnut saavat ruokaa minulla 2 kertaa päivässä. Ja kuppi syödään aina tyhjäksi. Mittaan tarkkaan määrän, minkä joka kerta niille annan. Sitten kun ne ovat syöneet, ne menevät juomaan. Tällä kertaa juomassa on vitamiini-elektrolyyttiseosta. Muuten tavallista raikasta.